Hermanni Remix. Siis, oh my god. Mä yritin vähän spekteetat podaa, mut kun se kuoli jo. Joku vei Jaakon hengen. Jaakko, sä oot kultsipuppeli. Honeypoo. Hei Beni. No. Mä laitan mun nimeksi ES. Mä menen sun edellä statseissa, ja sit siinä lukee ES pärissä. Joo, hyvä idea. Meillä on elfkoodi. Niin. Tai mulla vaan. Ei kun mullakin on. Ai niin. Hei Beni. No mitä hei? Kun sä oot noin hyvä, niin mä en päässyt edellä statseissa, niin lait sä sun nimeksi ES, niin mä laitan pärisee. No ei, No mitä mies? koska mä pärisin. Ihan niin kuin mä en pärisis. No kun sä oot ei, ja mä pärisin. No se oot. Joku vois olla vielä Megaforce. Pakko tappaa. Kerrankin toi jätkä kuoli. Silloin 23 statsit se. En mä pysty laskemaan se KDR, mutta jotain 20 varmaan. Krisu varmaan osais, kun se on niin sairaan hyvä. Hei. Osuin. Joo. Hieno flash oli. Siinä vietiin ihan kuule 4-0. Kui ei, vaikka 800 0. Ei kun 4. Siis mä ostin MP5. Aivan Mä päristelen MP5. Viisas päristelijä. Mistä niinku puhut? Kenestä? Jaakko, susta tulee kalafarmari isona. Fish farmer.